Tää on Siuallan ja Käpiöpin sekoitus. Ah. Joo, muu. Ei hänellä ole asiaa. Joo, eikö se on... Aina jotain erilaista semmoista. Et ei paljon, mutta se on tää yksilöllistä ihan. Ja korut on kaikki. Joo. Mut tykkäsin mä siitäkin työstä, ettei siinä mitään. Et se oli ihan hieno tehdä tiedoksia sitäkin työtä. Mm-hmm. Se on soppu ilmeisesti, että mulla on vähän semmoinen pikkutarkka luonne. Mm-hmm. Et mä tykkään sönkiä sillä lailla, että sanotaan, että pientä tavaraa ja tarkkaa, niin mä tykkään oikein. Mä nautin siitä. Mm-hmm. Sä... Sormuksia mä teen kanssa aika paljon ja sitten riipuksia. Siinä on 10-15 euroa niiden hintainen nautojen kanssa korja. Tullut muotiin, että kun koru ei tarvitse olla mitään jalometallia. Koru saa olla nykyään melkein mitä aineita vaan. Kun on vaan nättiä ja ihminen tykkää. Niin, Et se on tullut onneksi semmoinen löysennetty vähän näitä, ettei aina täytyy olla kulpaset korut. Joo. Kun Arabia on ihan ok, on. Mutta mä oon aina sanonut, että se on se kauneus katsoja silmässä. Joo. Mä en vielä sanonut, kun mä katson lintessäkin, mä en näe niin taidonäyttelyä, kun pidetään. Joo. Mä ajattelin, että on kauneita, että tommosiakin tehdään. Sitten mä muistan aina sen, että täytyy muistaa. Me katsottaa, joka ihminen katsoo omalla tavallaan. Niin, joo, kyllä. Ja se näkee sen erilainen. Joo. Täällä on upeita ne, että kun ne näkee sen ja siitä tulee hienon näköinen. Joo. Sitä viime kesänä oli semmoinen, kun siinä oli semmoinen kitarapies. Joo. Mä näin siinä, että kyllä tosiaan hienosti tehty. Mä sanoin sillä, kun sitä ei kukaan silloin ostanut, että hän menee vaikka Porikaupungille sitten, kun siellä on ne jatsi. Joo. Niin mä sanoin, että ne on ihan selvästi semmoinen soittaja kuin Santana. Mä näin sen heti siinä kitarasoittajassa. Ja tuonoi. Se on semmoinen, jos ei ne ottanut, mä sanoin, että oli hölmöi. Joo. Niin mä tykkään tehdä. Mä en jää istumaan kotiin. Niin. Joo. Mun on pakko kerta kaikkiaan. Nyt mä voin ottaa yhteyttä tänne päin. No niin. Joo. Mä olen Rantanen Aila. Rantanen Aila, joo. Selvä. No niin. Sitten video näkyy joskus YouTubessa.